Tätä työtä varten sä tarvitset ruskeita lankaa, kahta eri sävyä, sitten koukku. Mulla on 7 veljestä nämä langat, niin mulla on 3,5 tämä koukku. Tulee semmoinen napakkapinta siihen. Sitten ne sakset, turvasilmät, mutta nämä ei ole pakolliset. Jos haluat turvasilmät, niin sitten ne, mutta ne voi myös ihan hyvin kirjoa. Sitten mustaa lankaa tuohon suuta varten. Täytevanua vähän sen, ehkä enemmän kuin ton verran. Ja sitten varsin neulan. Tässä projektissa olisi hyvä osata nämä silmukat. Kirjallinen ohje tähän löytyy mun blogista ja blogiin on linkki tuolla infoboksissa. Lisäksi mun verkkokaupasta pystyt ostamaan PDF-tulostettavan muodon tästä ohjeesta myös. Aloitetaan tällä tummanruskealla langalla ja aloitetaan tekemällä taikarengas. Taikarengas on se, joka kiristyy tässä alussa semmoiseksi supuksi ja se tehdään seuraavalla tavalla. Laita tällä tavalla ristiin kätteen tämän langan ja sitten otat sieltä lenkistä tuon lankakerään menevän langan, mutta älä kiristä nyt tätä sitten vielä miksikään. Eli siinä pitäisi olla niin, että tämmöinen pitempi häntä roikkuu alaspäin ja se on tuossa lenkillä mukana. Ja sitten tässä on tämä lenkki tämmöisenään. Ja tämän hännän pitää koko seuraavien silmukoiden aikana liikkua matkassa täällä sisällä. Eli tähän tehdään tämmöinen ketjusilmukka. Yksi, tai suljetaan tämä tämmöiseksi, että se ei lähde karkuun, niin ketjusilmukalla. Mä näytän vielä uudestaan. Eli taikarengas tehdään näin. Ja näin. Ja sitten tähän ketjusilmukka. Näin. Ja sitten lähdetään tekemään kiinteitä silmukoita. Elikkä lenkistä mennään tästä lenkistä läpi ja tehdään tähän ympärille kiinteä silmukka. Ja näitä tarvii yhteensä 6 tehdä. Tämä oli ensimmäinen. Toinen. Kolmas. Neljäs. Viides. Ja 6. Ja nyt se näyttää tältä. Ja kuten huomaat, tuolla on tuo lenkki. Lenkistä ulos tulee tämä häntä. Ja tästä hännästä nytten, kun vetää, tästä kannattaa pitää tästä virkatusta osasta kiinni ja vetää sitä sitten tältä lenkistä, niin se kiristää sen tämmöiseksi donitsiksi. Tai ei se ehkä donitsikaan enää ole, kun tulee reikä, mutta tämmöiseksi pyöreäksi. Ja nyt meidän pitäisi sitten löytää se ensimmäinen silmukka tästä meidän kiristyksestä. Siellä on alussa se yksi ketjusilmukka näkyy ihan pienenä. Ja sitten tässä on 2, 4, 6 kiinteää silmukkaa tämmöistä V-tä. Elikkä mennään tuohon ensimmäiseen kiinteään silmukkaan, niin siitä läpi. Ja me aletaan tekemään tätä nyt spiraalina. Elikkä tästä lähdetään tekemään jokaiseen näihin 6 silmukkaan yhteensä 2 kiinteää silmukkaa aina per silmukka. Elikkä yhteensä näitä sitten tulee tähän seuraavalle kerrokselle 12 silmukkaa. Eli tähän, mihin me mentiin tuolla koukulla, niin tähän tehdään 2 kiinteää silmukkaa samaan silmukkaan. Ja kato, että menee samaan silmukkaan. Ja nytten yleensä tässä vaiheessa, kun mä oon tehnyt 2 ensimmäistä silmukkaa tähän, niin mä laitan silmukkamerkin tähän matkaan, että ei mene hukkaan tuo ensimmäinen tehty silmukka. Näin. Eli tuohon ensimmäisen silmukan kohdalle silmukkamerkki, niin tietää, missä kerros vaihtuu. Ja nyt sitten tehdään jokaisen näistä seuraavista
vielä 5 silmukasta 2 silmukkaa, niin että kerroksella on yhteensä sitten 12 silmukkaa loppujen lopuksi. Eli tähän seuraavaan silmukkaan 2 kiinteää silmukkaa, sitten 2 kiinteää silmukkaa, nyt tässä on jo 6, 7, 8, 9 ja 10. Ja viimeiseen silmukkaan kanssa. Ja tätä voi aina välillä, jos tuntuu, että tuo lähtee tuo taikarangas tuolta löystymään, niin kannattaa vähän täältä kiristää. No niin. Ja nyt kun sä oot tehnyt tällä jokaiseen silmukkaan ne 2 kiinteää silmukkaa, ja yhteensä on 12 tullut näitä silmukoita tälle kerrokselle, niin me otetaan tämä silmukkamerkki tästä pois vähäksi aikaa. Ja sitten pitää tehdä seuraavalla kerroksella niin, että tehdään tähän seuraavaan silmukkaan 1 kiinteä silmukka. Ja tähän kohti laitetaan silmukkamerkki. Ja sitten tehdään 2 kiinteää silmukkaa seuraavaan silmukkaan. Näin. Ja tätä toistetaan nyt sitten koko tämä kierros tänne silmukkamerkkiin asti. Eli 1 kiinteä silmukka ja sitten seuraavaan 2 kiinteää silmukkaa. Se on tuo levennyskerros tämmönen. Eli 1 kiinteä silmukka ja sitten seuraavaan 2 kiinteää silmukkaa. Tää lähtee tää kiekko levenemään. Sitten kun sä oot päässyt sinne silmukkamerkille, niin kannattaa tarkistaa, että sulla on silmukoita tässä yhteensä 18, tai näitä reunoja. Eli tällä kerroksella pitäisi olla sitten 18 silmukkaa. Ja sitten otetaan taas silmukkamerkki pois. Ja nyt tehdään sitten tällä kerroksella, eli 4. kerroksella, tehdään seuraavaan 2 kiinteään silmukkaan 1 kiinteä silmukka. Eli ensimmäinen kiinteä silmukka. Tähän laitetaan taas silmukkamerkki merkkaamaan kerroksen vaihtoa. Näin. Ja sitten 2 kiinteä silmukka seuraavaan silmukkaan. Ja sitten 3 silmukkaan tehdään 2 kiinteää silmukkaa. Näin. Eli siihen tulee se levennys. Jatketaan samalla tavalla koko kerros loppuun. Eli 1 kiinteä silmukka yhteen, 2 kiinteä silmukka toiseen ja sitten 2 kiinteää silmukkaa 3 silmukkaan. Eli joka 3 silmukalla levennetään. Kierroksen loputtua pitäisi olla silmukoita yhteensä 24. Sitten alkaa 5. kerros ja 5. kerroksella me levennetään joka 4. silmukka. Eli lähdetään aloittaa seuraavan silmukkaan 1 kiinteä silmukka. Sitten silmukka merkki merkkaamaan kerroksen vaihtoa. 2. silmukka, 3. silmukka ja 4. kiinteään silmukkaan piti tulla sitten 2 kiinteää silmukkaa, eli levennys. Noin. Eli tämäkin jatkuu taas koko kerroksen, niin että lopussa tässä kerroksessa, tässä kiekossa on yhteensä 30 silmukkaa. Eli 1 kiinteä silmukka ekaan, 2 kiinteä silmukka tokaan, 3. kiinteä silmukka 3, sitten 4. 2 kiinteitä silmukkaa. Ja jatkaa koko kerroksen. Ja sitten kun olet päässyt loppuun, niin tarkista nyt, että sulla on se 30 silmukkaa tällä kerroksella.
Lasketaan nuo V:t tuolta. Näin. Ja sitten meidän tarvii tehdä kaksi kerrosta sillä tavalla, että me ei lisätä enää ollenkaan silmukoita, vaan yksi kiinteä silmukka jokaiseen silmukkaan. Kaksi kerrosta sillä tavalla. Eli tästä taas silmukkamerkki pois. Ja sitten lähdetään tekemään. Silmukkamerkki kannattaa laittaa siihen kohti, missä se kerros vaihtuu tässäkin. Että varmasti tiedät, missä kohti on menossa. Mutta yksi silmukka jokaiseen silmukkaan. Tässä ei enää levennetä, eikä tarvitse kaventaa, eikä mitään. Ja kaksi kerrosta yhteensä näin. Nähdään sitten, kun sä oot tehnyt sen kaksi kerrosta. No niin. Ja sitten, kun sä oot saanut sen kaksi kerrosta tehtyä, niin tää pitäisi näyttää tälleen, että tää on vähän lähtenyt kupille. Jos sulla ei vielä hirveästi oo sitä kuppia, niin voit vähän tällain muotoilla ja vähän taitella tuosta reunasta, koska me ei siis tällä kahdella viimeisellä kerroksella olla lisätty yhtään silmukoita, niin sen pitäisi lähteä muodostaa semmoista pikkukuppia tästä työstä. Ja nytten me voidaankin tehdä piilosilmukka tähän, missä tämä silmukkamerkki on, niin tehdään piilosilmukka ja katkaistaan lanka. Tähän kannattaa jättää sitten vähän pitempää häntää, että sä saat sitten viimeisteltyä työn ja kiinnitettyä tämän hattuosan siihen pähkinän päälle. Näin. Noin. Ja mä yleensä sitten vielä vetäisen tämän langan täältä samasta silmukosta sisälle, niin sitten se jää tommoseksi vähän siistimmäksi tuo reuna. Ja tämä lanka on tällä sisäpuolella sitten. Näin. Ja nyt me ollaan tehty ensimmäinen osa tästä tammenterhosta. Tehdään tällä samalla langalla vielä semmonen tämä tammenterhon, mikä tämä nyt on? Se juttu, jolla se roikkuu siinä puussa. Mikä se nyt ikinä onkaan? En tiedä, mikä se on nimeltään. Tehdään se. Se on ihan tehty sillä tavalla, että tehdään normaalisti 4 ketjusilmukkaa. Eli aloitussilmukka noin. Ja sitten 4 ketjusilmukkaa. Ja sitten tästä ketjusilmukkaketjusta katsotaan. Eli koukun alla on tuo ensimmäinen silmukka tossa. Noin. Niin mennään siihen seuraavaan silmukkaan. Eli ei tähän heti mikä on tässä koukun alla, vaan siihen seuraavaan silmukkaan. Eli toiseen silmukkaan. Ja tehdään tähän kiinteä silmukka. Tehdään seuraavan ketjusilmukkaan toinen kiinteä silmukka. Ja kolmanteen ketjusilmukkaan kiinteä silmukka kans. Eli tästä tulee tämmönen pieni paksu pötkylä. Ihan lyhyt vaan. Tämä ei ole tämän ihmeellisempi. Voit, jos haluat, niin voit tehdä pitemmän. Eli voit tehdä ketjusilmukoita vaikka kuinka paljon. Ja sitten kun se on se pieni nypyykkä nyt sitten valmis, niin katkaistaan lanka. Voi jättää vähän häntää tuohon, niin se on helpompi tonne neulalla pujottaa. Sitten tähän pitää laittaa neula kiinni ja meidän pitää pujottaa tää tästä taikarenkaan keskeltä läpi. Eli täältä, mihin me tehtiin tää taikarengas, niin sieltä läpitte. Tuo olisi kiva saada tää häntä tästä myös samoin tonne läpi. Ja nyt se nypyykkä on tuossa kiinni. Tuolla lailla. Mutta meidän pitää vielä sitten päätellä nämä langat tänne nurjalle puolelle kiinni.
Vaikka noin. Tänne kahteen suuntaan kannattaa lähteä sillä päättelylangalla, että se pysyy varmasti siellä kunnolla. Ja sitten jatketaan. Noin. Näin. Samoin jos siitä taikarenkaasta vielä on näkyvillä se taikarenkaan aloituslanka, eli se häntä siitä alusta, niin se kannattaa päätellä tässä vaiheessa. Nyt on hattu valmis ja sitten aletaan tekemään tätä tällä toisella ruskeella itse pähkinäosaa tästä. No niin. Ja tämä pähkinäosa aloitetaan samalla tavalla, eli tehdään taikarengas aluksi. Eli kahden sormen ympärille ja sitten otetaan sieltä tuo lankakerään menevä lanka. Jätetään tämä taikarengas nyt sitten tähän tällä tavalla. Ja otetaan se ensimmäinen ketjusilmukka tuohon kiinni. Ja sitten tehdään taas kerran taikarenkaaseen 6 kiinteää silmukkaa. 6 kiinteää silmukkaa, joka aloittaa tämän tammenterhon pohjan. 2, 4, vielä 1. Noin. 6 kiinteää silmukkaa taikarenkaassa. Ja sitten pidetään taas kiinni tuosta virkatusta osasta ja vedetään sieltä hännästä, niin se kiristyy nätisti. Ja sitten ensimmäiseen silmukkaan siitä taikarenkaasta, niin siitä lähdetään tekemään, tähän aletaan tekemään kiinteitä silmukoita. Mutta me tehdään tässä ensimmäisellä kerroksella nyt sitten 1 kiinteä silmukka jokaiseen silmukkaan. 1 kiinteä silmukka jokaiseen silmukkaan, eli yhteensä 6 kiinteää silmukkaa. Ja muista ensimmäiseen kiinteään silmukkaan laittaa se silmukkamerkki tästä näin. Varsinkin jos sulla on tosi ohkainen lanka, niin tää voi olla vähän taistelun takana, mutta kyllä sä pystyt siihen. Siitä tulee tämmönen tosi terävä tämmönen aloitus ensimmäisen kerroksen jälkeen. Ja sitten kun sä oot saanut tehtyä sen, niin otetaan silmukkamerkki taas pois. Ja nyt aloitetaan sitten ne levennykset. Eli jokaiseen kiinteään silmukkaan tehdään 2 kiinteätä silmukkaa. Ja muista laittaa silmukkamerkki ensimmäiseen kerroksen silmukkaan. Ja tämän kerroksen jälkeen silmukoita pitäisi olla yhteensä 12. Eli 2 kiinteätä silmukkaa jokaiseen silmukkaan. Näin. Sitten se näyttää tämmöiseltä pikkunöpökältä. Se on tuo pähkinän alaosa on tuo tämän näköinen. Näyttää just siltä. Ja sitten seuraavalla kerroksella otetaan taas silmukkamerkki pois. Tehdään 1 kiinteä silmukka tähän ensimmäiseen silmukkaan. Sitten laitetaan silmukkamerkki. Ja seuraavaan silmukkaan tehdään 2 kiinteätä silmukkaa. Eli tämäkin on levennyskerros. Eli 1 kiinteä silmukka silmukkaan ja 2 kiinteätä silmukkaa seuraavaan silmukkaan. Tämän kerroksen jälkeen silmukoita pitäisi olla yhteensä 18. Ja muista tarkistaa aina välillä se sun silmukkamäärä. Mulla oli äsken jossakin tullut vähän liikaa, niin mä joutuin purkamaan. Niin nyt on siis kerroksella on 18 silmukkaa ja sitten aloitetaan vielä 1 levennyskerros. Eli seuraavan silmukkaan tehdään kiinteä silmukka, laitetaan silmukkamerkki seuraavankin silmukkaan tehdään kiinteä silmukka 1 kappale
Ja sitten kolmanteen silmukkaan tehdään kaksi kiinteitä silmukkaa. Eli nyt levennetään kolmannessa silmukassa. Eli yksi kiinteä silmukka, toinen kiinteä silmukka ja kolmanteen tehdään kaksi kiinteitä silmukkaa. Samalla tavalla jatketaan koko kerros. Tämän kerroksen loputtua sulla pitäisi olla silmukoita yhteensä 24. Muista tarkistaa. Nyt meillä ei tarvitkaan enää tämän jälkeen leventää, vaan seuraavaksi me tehdään jokaiseen silmukkaan yksi kiinteä silmukka. Aloitetaan siis tekemällä tämä ensimmäinen kiinteä silmukka ja tähän nyt sitten tämä silmukkamerkki. Ja nyt sitten siis tehdään yksi kiinteä silmukka jokaiseen silmukkaan. Ei levennetä eikä kavenneta. Ja me tehdään näitä yksi kiinteä silmukka silmukkaan kerroksia yhteensä 6 kappaletta. Eli yksi kiinteä silmukka jokaiseen silmukkaan ja 6 kerrosta. Tämä lähtee kupittumaan tämä työ ja siitä tulee se pähkinän, se isoin osa koko pähkinää tai tammenterhoa. Sitten laitetaan silmät tähän, sommitellaan paikalleen. Elikkä mä täytin aluksi tätä pähkinää sen verran, kun mä ajattelin, että mä sinne sitä täytettä haluan laittaa. Sitten laitan sitä hattua siihen oikeaan kohtaan vähän sommittelen. Sitten lyön ne silmät siihen kohti, missä ne näyttäisi hyvältä. Vaikka tossa ja tossa. Ja koita katsoa, että menee samalle riville. Toki se voi olla aika sööttiä, jos ne on eri rivilläkin. Sitten mä otan pois tämän täytteen täältä ja laitan turvasilmien takuuset sinne. Ja sitten täytän uudestaan. Me voidaankin kiinnittää tämä hattu tähän päälle. Mä laitan vähän itse tällä nuppineulalla kiinni tätä kaverin hattua tähän päähän. Ja sitten alan kiinnittämään. Vähän niin kuin koitin mallata sillä tavalla, että se menisi vähän limittäin. Niin otan tältä takkaa. Meen silmukoitten välistä tuonne sisälle ja nousen sitten tältä hatusta ylös, näin. Ja sitten taas tästä alas ja ylös. Kuten huomaat, niin ei tämä ruskee, vaikka tänne tulee tämmöinen kiinnityssilmukka, niin tämä ei näy hirveästi. Niin tämä oli ihan hyvä ratkaisu tässä vaiheessa. Sen voi toki kiinnittää jollakin toisellakin tavalla, jos haluat. Mutta minä haluan, että se menee pikkusen limittäin ton hatun kanssa, niin en lähde tuosta reunasta justiinsa kiinnittää suoraan tuosta silmukasta. Noin, ja ei tarvi hirveän tiukalle sitä laittaa välttämättä. Tai tiukalle kiristää, riippuen tietenkin siitä, että mihin tarkoitukseen sä oot tätä tekemässä. Mutta ihan hellästi silmukoija se siihen kiinni. Tähän tulee kiva tämä reunus näkyville mun mielestä, jos sen laittaa kiinni tuosta. Hei, ja sitten lopussa ennen kuin kiinnität sen ihan kokonaan, niin kannattaa laittaa lisää täytettä. Itse huomasin, että tuo hattu, se antaa vähän sen tilaa tonne lisää, niin sitten kannattaa silleen pinkeeksi täyttää se, niin näyttää kaveri söpöltä. Vähän meni lippavinnoon tällä kaverilla, mutta ei se haittaa. Ja sitten loppuun kiinni. Ja muotoilu on kaikista tärkeintä. Vaikka sen niin kuin täyttää millä tavalla, niin se muotoilu on myös sitten ratkaiseva osa tässä hommassa, että sitten möyhentää sen oikean muotoiseksi. Ja nyt sitten sun pitäisi koittaa mahdollisimman näkymättömästi se sitten pujotella sinne. Mä pistän muutaman silmukan tosta tuonne päin ja sitten työnnän tämän kaverin pään sisälle tämän hännän. Ja vielä takaisin tuolta vaikka. Noin. Ja langan voi katkaista.
Sitten tarvii kirjailla enää se suu. Mä käytän yleensä tässä suun kirjailussa vähän erilaista lankaa. Tää on tämmönen puuvilalanka, vähän ohuempi. Mutta jos tykkäät tästä tämän näköisenäkin ilman suuta, niin voithan sä jättää sen ilman suutakin olemaan. Ja totta kai, jos et halua silmiäkään ollenkaan laittaa, vaan haluat ihan vaan tammenterhoja, niin ei sun tarvi niitäkään tehdä. Mut mä teen tämän suun sitten aina sillä tavalla, että mä menen tältä takapuolelta läpi. Jätän häntää sinne. Sitten muotoilen senlaiseksi, kun haluan sen tuohon. Ja sitten menen vielä tältä keskeltä läpi. Näin. Ja sitten tästä pitää nyt sitten päästä tuonne takapuolelle samasta reiästä ulos, mistä tulin sisällekin. Sitten taas tärkeetä on se asettelu. Koko ajan tää amikurumeitten tekeminen mun mielestä tällaista, että tässä pitää möyhentää sitä kaveria aika paljon. Että se pysyy oikean mallisena. Ja sitten tänne yleensä teen tähän suun kohdalle solmun hännistä. Teen solmun tänne taakse. Noin. Katka sen langan. Työnnän sen solomun tuonne sisälle piiloon. Ja siinä nyt on tammenterho kaveri. Toisen tammenterhon kaveriksi. Semmoset.